Meillä on Nauriksessa vieraana taiteilija, laulaja Meiju Suvas ja lempileffaa. Mikäs Meiju, löytyykö sellaista? No mä sanoisin, että mä yleensä katselen niin kuin ainoastaan komedioita, koska elämässä on ihan tarpeeksi niin kuin tämmöistä draamaa ja kaikkea muutakin, niin mä niin kuin enempi on niitä. Ja nyt viime yönä, tai niin, oliko illalla, katselin justiin tämän uudestaan, kun tuli televisiosta esimerkiksi tämä Kreikkalaiset häät, niin sehän oli, se on aika kiva. Eli pitää niin kuin onnellinen loppu, että mitään semmoista kauhuelokuvia, ne ei ole niin kuin mun juttu. Paitsi yhteen aikaan me katsottiin lasten kanssa aina jouluna kaikki niin kuin noi Harry Potterit, ne tykkäs niin kuin katsoa. Me katsottiin joka päivä niin kuin koko kattaus läpi. Mutta en mä osaa oikein sanoa nyt, mulle ei ihan tällä hetkellä tule mieleen yhtään muuta kuin katselen niitä komedioita ja sieltä etsin sitten. Jotkut on niin kuin semmosia tosi niin kuin semmosia liian naurettuja. Mä en semmoisista tykkää, vaan niistä pitää olla joku juttu. Joku semmoinen jännä juttu, niin sit mä tykkään.